Onko sulla kurkku jotenkin kuiva? On. Mun pitäisi jotenkin vetää. Jengi suosittelee sitä pakurikääpäteetä. Et se on... Ei sitä oikein juo enää kukaan. Kansi ottaa tätä sarvikuonateetä. Tää on 2 kertaa tehokkaampaa. Aa, annas mä maistaa. Haittaaks jos tilaat omat, kun mulla on tätä aika vähän. Tää on muutenkin tämmönen limited edition. Toi kuulostaa jotenkin tutulta.